Minä olen Matikka Pirkko ja tällä videolla katsotaan läpi roomalaiset numerot 10-100. Katsotaan pelkästään nämä kymppiluvut, eli 10, 20, 30, 40, niin päin pois 100 asti. Edellisellä videolla katsottiin roomalaiset numerot 1-10 ja kirjoitetaan ne nyt ekana muistiin ennen kuin mennään näihin uusiin lukuihin. Ja näissä 1-10 luvuissahan oli niin, että 5:lle oli oma merkki, 10:lle oma merkki ja myös 1:llä on oma merkki. Ja sitten kun ruvettiin muodostamaan niitä lukuja, jotka oli vaikka siinä 5:n ympäristössä 4:sta ja 6:sta, niin ne tehtiin niin, että 5:sesta vähennettiin 1 tai 5:een lisättiin 1. Ja samalla tavalla tuolla kun 9 muodostettiin, niin ei tehty sillä lailla, että laitettiin 5, 1, 1, 1, 1, vaan laitettiinkin 10-1, eli ix. Nyt se syy, että minkä takia tuolla vaikka 5:sesta vähennettiin 1 tai 10:stä vähennettiin 1, oli se, että roomalaisissa numeroissa ei ole tapana laittaa enempää kuin 3 enintään samaa merkkiä peräkanaa. Sen takia 4:sta ei olisi voinut kirjoittaa iiii, että olisi tullut 4 iitä peräkanaa. Ja turvauduttiin siihen, että vähennetään 5:sesta 1 ja muodostetaan sillä tavalla sen 4-luku. Ja nyt sitten kun lähdetään muodostamaan noita 10, 20, 30, 40 kymppilukuja, niin siellä on ihan samanlainen logiikka. Sielläkin on niin, että 10:lle on oma merkki, 5:lle 10:lle on oma merkki ja 100:lle oma merkki. Ja samalla tavalla kasataan nämä kaikki välissä olevat luvut. Taaskaan ei saa olla kuin enintään 3 samaa peräkanaa, joten täytyy vaikka 5:stä 10:stä vähentää 10, jotta saadaan 40. Ja jotta saadaan 90, niin 100:sesta vähennetään 10. Kympimerkki jo tiedetäänkin, se on tuo X. 50 merkki on L. 100:sen merkki on C. No lähdetäänpä sitten katsomaan tuolta 20:stä eteenpäin, miten nämä välissä olevat luvut menis. Nyt 20 olisi 10, eli XX. 30 olisi 10, eli XXX. No sit päästään 40. Nyt ei voikaan laittaa XXXX, koska siinä olisi 4X peräkanaa. Joten tehdään 40 niin, että 5:stä 10:stä vähennetään 10. Merkataan tuo 10 tarkoittava X L:n vasemmalle puolelle. Vähän niin kuin 4:sessa merkittiin I tonne V:n vasemmalle puolelle. Se tarkoitti, että se vähennetään tuosta isommasta. Niin tehdään nyt samaan tapaan meille 40 niin, että meillä on XL. Ja nyt tuosta eteenpäin mä en merkkaakaan enää luvun päälle ja alle poikkiviivoja. Se menisi vähän sekavaksi, kun meillä on tuo L. Se jäisi ihan sinne poikkiviivan alle, tuo L:n alaosa, niin mä en tee näitä pitkiä viivoja enää nyt tästä 40 eteenpäin. No sitten 60. Nyt se onkin 50+10, eli LX. 70 on 50+10+10. 80 on 50+10+10+10. Nyt ollaan taas siinä tilanteessa, että
tekisi mieli laittaa 90 sillä lailla, että siellä on 50 ja 40, mutta kun saa olla enintään vaan kolme samaa peräkanaa, niin pakko tehdä tuo 90 niin, että otetaan 100 ja siitä vähennetään 10, eli tuleekin XC. No nyt voi vähän vertailla näitä lukuja 10-100 ja sitten toisaalta miten ne meni 1-10. Vaikka täällä on nyt eri kirjaimet käytössä, niin näiden lukujen rakenteet menee ihan samalla tavalla. Täällä alussa meillä oli 1 pelkkä i, täällä 10 on pelkkä x, 2 on 2 i:tä, 20 on 2 x, 3 3 i:tä, 33 x. Tämä rakenne on ihan sama, meillä on vaan eri merkit nyt, kun ollaan isommissa luvuissa menossa. 10 on x, 50 on l ja 100 on c. Eli jos sä muistat, että miten nämä luvut menee 1-10, niin jos sä vaan satut tietämään, että no 50 on nyt l ja 100 on C, niin sä voit tällä logiikalla muodostaa kaikki nuo 10-100. Merkataan tonne vielä ylös. 40 oli siis 50 miinus 10. Ja 60 on taas 50 plus 10. Eli jos tuo 10 halutaan vähentää, niin se merkataan vasemmalle puolelle 50. Jos se halutaan lisätä siihen, niin sitten se merkitään oikealle puolelle. Ja samalla logiikalla, kun meillä on 90 XC, niin se tarkoittaa, että tuo 10 on vähennetty 100. Edellisellä videolla katsottiin se sääntö, että ei saa olla kuin enintään 3 samaa merkkiä peräkanaa. Otetaan tällä videolla yksi toinen sääntö. Nimittäin sellainen, että kun on noita viitoseen liittyviä lukuja, esimerkiksi tässä on nyt 5V tai 50L, nämä merkit ei saa olla luvussa kuin yhden ainoan kerran. Eli ei saisi tehdä 100 esimerkiksi sillä, että ottaisi LL, vaan se L saa olla vain yhden ainoan kerran siellä luvussa. Ja samalla tavalla kymppiäkään ei tehdä niin, että laitetaan VV, vaan kympille on oma merkki. Niin myöskään tämä viitonen ei saa esiintyä kuin yhden kerran siellä luvussa. Tollainen rajoitus vielä noihin kirjoitussääntöihin. Viitosluvut ei saa esiintyä kuin yhden ainoan kerran. Otetaan sitten vielä loppuun tehtävä, niin pääset testaamaan, miten nämä sujuis. Otetaan tällainen tehtävä. Lääkepakkauksen pakkauskoko on XXXVI. Montako tablettia pakkauksessa on? Matikka Pirkko opettaa matikkaa netin kautta. Minä autan sairaanhoitajaksi hakevia valmistautumaan ammattikorkean valintakokeen matikan osioon, ettei se sisäänpääseminen jäisi siitä matikasta kiinni. Jos tarvit enemmänkin apua ammattikorkean valintakokeen matikan kanssa, niin katso tämän videon kuvauksesta, mitä mulla on tällä hetkellä tarjolla. Kiitti, että katsoit tämän videon ja nähdään seuraavalla videolla. Moikka!